Tere tulemasta voimelemisen ringiin. Minä olen Kaido Kuuka ja me olemme voimelemisen kärsi. Kaino, kun voi mänkki sillä naispistä, ei väitellä kuin Kaido. Oi valus, õudselt valus. Pea täiega valus on nagu. Otsa arva kuuake, see ei ole normaalne. Üldse võimalt. Alustamme soietusliikutustega. Kaikki yhdessä. Liikutake käsi. Elton John, yeah, yeah. Michael R. Tahakki koe, sitte on tajus. No teeme vaan!